huomenta ja tervetuloa heti aamusta Finnvaren webinaariin ja käsitellään tänään vastuullisuutta ja tosiaan vastuullisuus toimitusketjussa aiheena. Katsotaanko ensin vähän webinaariohjeita. Eli siellä on teillä tuollaisia nappuloita. Ensinnäkin materiaali toimitetaan teille jälkikäteen ja sitten myös palautelinkki. Siihen liittyen meillä on erittäin paljon asiaa niin ei, ja mennään kohtuun vauhdikkaasti läpi. Joo. Aika on kuitenkin rajallisesti, niin ei kannata koittaa tehdä muistiinpanoja. Saatte nää sitten ladattua myöhemmin PDF:nä kaikki, mitä tänään näkyy. Tosiaan, jos vielä tosiaan mainitten tuosta, todella paljon yksityiskohtia, todella paljon lyhenteitä, älkää huolehti, kun materiaali on ja siihen voi palata myöhemmin. Kyllä. Kysymyksiä voitte jättää tuonne chattiruutuun. Me saatetaan käydä niitä välissä läpi, mutta ainakin sitten lopussa niin katsotaan, mitä on tullut ja koitetaan antaa hyviä vastauksia. Hyvä. Ei mitään, sitten jatketaan eteenpäin. Tämmöistä aihealuetta tänään, eli kahdessa pääosassa tämän päivän webinaari. Eli Antti kertoo enemmän tuosta regulaatiosta ja minkälaisia asioita meille kaikille on tulossa. Ja sitten toisessa osassa puhutaan vähän, mitä sille käytännössä voi tehdä ja mitä asioita voi tehdä, jotta se helpottuisi. Ja mun nimi on tosiaan Pekka Saarelainen, tuotehallintajohtajana Finnvarella. Ja sitten Antti esittäytyy. Nimi on Antti Kaunisto, prosessikonsultti ja huippuvarastokonseptiomistaja. Ja nyt sitten myös tässä vastuullisuudessa on mukana selvittämässä, millä tavalla voidaan meidän asiakkaita auttaa. Vastuullisuus tosiaan nousee todella usein nyt viime aikoina asiakkaissa esiin ja tämä on aika lailla kiinnostavaa ja tapetilla, niin sillä otimme tämmöisen aiheen ja mitä asioita tämän ympärillä oikeastaan on, niin eipä jäädä sitä pohtiin, että Antti kertoo, mitä meillä on tässä. Joo, siinä on lista lyhenteitä ja nyt mennään sitten noin yksityiskohtaisemmin läpi, että mitä mikäkin tarkoittaa ja miksi tämmöinen kokonaisuus on olemassa ja mitä teidän tulee tehdä, että te pystytte tähän varautumaan. Ensimmäinen termi on ESG, eli ylipäätään tämä, missä tämä vastuullisuus koostuu ja mitä tämä ESG tarkoittaa. Tähän olette varmasti jo törmänneet. Se on siis vastuullisuusraportointi, eli kestävyysnäkökulma ylipäätään korostuu entisestään yritysten toiminnassa. Sitä on nyt jo kuulee aika paljon ja tulevina vuosina se tulee velvoittamaan hyvin paljon suuryrityksiä ja heidän kauttaan myös toimitusketjujen pienempiä yrityksiä. Toimintaa ylipäätään mitataan ja arvioidaan ESG-tekijöiden kautta. Mistä nämä kolme kirjainta nyt tulee? Tulee E niin kuin Environment, S Social ja G Governance eli ympäristövastuista, sosiaalisista vastuista ja hallintovastuista. Muutos kohti vastuullista toimintaa on kansainvälisesti kasvava ilmiö ja kuten sanoin, niin yrityksiä tullaan edellyttämään kattavaa ja läpinäkyvää vastuullisuusraportointia. Toistaiseksi vielä tämä painopiste on ennen kaikkea ympäristöpuolella, mutta se tulee laajeneen tulevaisuudessa tuonne sosiaali- ja hallintovastuisiin myös. Nyt tässä kohtaa vastuullisuusraportit pakko on vain suurimmilla yhtiöillä ja pörssiyhtiöillä, mutta moni yritys tulee, ellei ole jo törmännyt, niin törmäämään siihen. Sen takia, että myös nuo isot kaverit sitten velvoittaa niitä pienempiä toimimaan samalla tavalla ja tuottamaan heille sitten sieltä ketjun alkupäästä vastuullisuusdataa. Sitten taas EU-taksonomia, katsotaan sitä ihan kohta vielä paremmin, mutta se nimenomaan on tämmöinen luokittelujärjestelmä, jolla EU pyrkii ohjaamaan ja painottaa rahoituselementtejä sillä tavalla, että mitä vastuullisempaa ja niin kuin ympäristön kannalta parempaa se toiminta on, niin sitä helpommin siihen saa rahoitusta. Tuossa on nyt sitten vielä näiden kolmen eri osa-alueen päänäkökulmia, niin se avaa teillekin hyvin, että missä tässä on kyse. Ympäristövastuissa on nyt tietysti kasvihuonepäästöjä ja niiden vähentämistä, ylipäätään kaikkien energian vähentämistä on se sitten lämmitystä, sähköä, mitä tahansa, ylipäätään energiankulutus, vedenkulutus. Sitten taas tuo jätepuoli, eli tuotettua jäteväriä ja jätteiden määrää pyritään vähentämään ylipäätään kaikessa materiaalihallinnassa, edistää kiertotaloutta, eli mitä vähemmän sieltä menee niin kuin ihan polttoon tai hukkaan tai tavaraan, sitä parempi, ja koitetaan käyttää niitä useita eri kertoja, niitä raaka-aineita, mitä tuolta luonnosta on louhittu. Vältetään haitallisia aineita, vähennetään raaka-aineen kulutusta, pyritään
ylläpitää luonnon monimuotoisuutta. Sitten sosiaalinen puoli. Ja positiivisen kuuluisia asioita. Kyllä. Näitähän meidän pitäisi kaikkien tässä miettiä, että pysyy pallo kunnossa. Sosiaalisessa vastuussa työntekijöiden tyytyväisyyttä, terveysturvallisuutta, tasa-arvoa, syrjintää, yksityisen suoraa tietosuojaa, tuoteturvallisuutta, laatua, ihmisoikeuksia ja sitten vielä hallintovastuuta erikseen. Eli pyritään harmaata taloutta, korruptioa torjumaan, maksetaan vastuullisesti veromme ja pidetään näistä muista osa-alueista myös huolta. No sitten tästä taksonomiasta. Kuten jo pikkusen vehjäsin, niin se on tosiaan kestävän rahoituksen luokitusjärjestelmä. Tavoitteena on tunnistaa, kuinka suuri osuus yrityksen toiminnasta vastaa EU:n uutta ympäristötavoitetta. Ja erottaa nimenomaan se toiminnasta ne, jotka oikeasti edistää niitä ympäristötavoitteita ja on aidosti vihreitä, ei mitään viherpesua, vaan sellaista, millä on vaikuttavuutta tähän ympäristön hyvinvointiin. Tuossa näkyy nyt sitten ne 6 osa-aluetta, eli pyritään hillitsemään ilmastonmuutosta. Ja niiltä osin, kun se on jo tapahtunut, niin tietysti sopeutuu ja lieventää sen vaikutuksia. Käytetään vettä ja merta, ylipäätään niissä olevia luonnonvaroja kestävästi ja suojellaan niitä. Edistetään sitä kiertotaloutta, vähennetään saasteita ja pidetään huolta biologisesta monimuotoisuudesta. Jotta EU voi saavuttaa nämä ilmasto- ja ympäristötavoitteensa, niin jäsenmaiden on pystyttävä merkittäviin päästövähennyksiin ja pysäytettävä luonnon köyhtymistä. EU pystyisi esimerkiksi ohjaamaan sijoittavien pääomaa vähemmän saastuttaviin kohteisiin sen sijaan, että ne on sellaisissa vaikka fossiilisten polttoaineiden tuottoa tai ylläpitoa pitävissä yrityksissä. Ja tätä kautta koetaan ottaa kunnon harppausta sinne ilmastotavoitteisiin. Niin, eli niin kun kysyntään, kun ei kauheasti voi vaikuttaa, se on, niin EU koittaa vaikuttaa tarjontaan. Kyllä. Noniin. Ja yksi perustarve tässä on ollut, että on haluttu yhdenmukainen tieteeseen perustuva kriteeristö, mitä tätä luokitusta tehdään, koska on havaittu, että eri mailla ja eri yrityksillä on ollut pikkusen niin kuin tapaa niin sanottua vetää kotiin päin, tehdä vähän itsensä näköisiä nimenomaan sitä viherpesuun liittyvää raportointia, mutta nyt tällä pyritään tekemään, että se on läpinäkyvää ja yhdenmukaista. On sitten maa tai yritys mikä tahansa, niin se raportointi on vertailukelpoista. Kyllä, kyllä. No lisää löytyy vielä lenteitä. Mitäs tämä? Joo, CSRD. Eli nyt mennään sitten EU-lainsäädäntöön yritysten kestävän kehityksen raportoinnin direktiiviin. Tämä on sillä vielä kohtuu tuore asia, että ensimmäistä kertaa 21. huhtikuussa on ehdotettu uutta EU-lainsäädäntöä tuolta Euroopan EU:n rahoitusta säätelevän työryhmän, neuvonantavan työryhmän toimesta. He on kehittänyt tällaisen direktiivin ja se tulee vähitellen voimaan seuraavien vuosien aikana. Tällä direktiivillä asetetaan ympäristö-, sosiaali- ja hallintoraportointivaatimuksia yrityksille, eli siis kerrotaan, kenen on raportoitava ja mitä on raportoitava. Ja vielä kohtuu tarkasti, miten on raportoitava. Ketä tämä sitten koskee? Tässä on nyt tärkeä slaidi niille, jotka tunnistavat tästä itsensä. Eli 25 kattavuuden piiriin tulee EU-alueelta noin 50 000 yritystä. Ja sitten tässä on nämä 3 ehtoa. Jos 2/3 osuu, niin silloin yritys kuuluu tähän velvoittavuuden piiriin. Tällä erää myöhemmin saattaa olla laajempi. Kyllä, no. Kyllä. Ja kuten sanoin, niin jo nytkin ne pienemmät yritykset, niin taas ne suuryritykset, joilla pienyritykset tuottaa palveluita tai tuotteita, ne tulee varmasti vaatimaan tätä niitä pienemmiltä yrityksiltä. Okei, eli tämä enemmän tai vähemmän alkaa kohta meitä kaikkia koskaan. Kyllä, aika on vielä se vajaa 2 vuotta, mutta kyllä tässä pitää ruveta niin tekemään toimenpiteitä, ettei ei sitten vasta 25 tammikuussa. Joo. Jos liikevaihto on 40 miljoonaa tai enemmän, omaisuutta vähintään 20 miljoonaa tai plus 250 työntekijää, niin silloin nimenomaan tämä direktiivi on velvoittava. Kuinka usein tämä pitäisi? Tämä pitäisi tehdä sitten vuosittain vastuullisuusraportointi sinne yrityksen tilinpäätöksen yhteyteen. Eli tämä on ihan niin kuin pysyvä ilmiö, pysyvä vaatimus. Joo. Ja vähän niin kuin sen taksonomian jatkumona, miksi tämä on tarpeellinen? Juuri sen takia EU tahtoo, että sijoittajilla ja kuluttajan oikeus ymmärtää yritysten ESG-vaikutuksen selkeällä ja helposti vertailukelpoisella tavalla. On havaittu, että monista ESG-raportista on jätetty pois tärkeitä tai hyödyllisiä tietoja,
käytetty erilaisia mittareita ja niillä oli erilaisia painopistealueita. Taisin mainita sen viherpesu, se on tässä yksi tärkeä juttu, että koitetaan tehdä raporteista sen näköisiä, että ollaan tosi hyviä ja sitten jättää jotain toista asiaa pikkusen niin kuin piiloon. Nämä tämmöiset niin sanotut venkoilut on sitten vaikuttanut tietysti tietojen luotettavuuteen ja hankaloittanut vertailuyritysten vertailua toisiinsa. Ja taas tämmöisellä venkoilulla edelleen sillä on vaikutusta kestäviin investointeihin. Ja se on nimenomaan yksi tärkeimpiä EU:n painopistealueita, että ne pitää olla ne investoinnit, mihin rahaa ohjataan, niin kestäviä. Nyt tätä kautta luodaan sitten yhteiset puitteet muiden kuin taloudellisten tietojen raportoinnille. Tuossa on sitten vielä tuo lopputiivistys tavallaan tästä direktiivistä ajatuksena, että ottamalla käyttöön perusteellisia vankkoja standardoituja raportteja jokainen päätöksentekijöistä ja sijoittajista asiakkaisiin ja kuluttajiin voi tehdä tietoisia päätöksiä yrityksen vastuullisuussuorituskyvystä. Eli tämä koskee ihan oikeastaan meitä kaikkia. Ollaan päätöksentekijöitä, sijoittajia, asiakkaita, loppukäyttäjiä. Tämä tehdään meidän kaikkien takia, että meillä on helpompi vertailla yritysten vastuullisuutta. Ja löytyy yhenteitä. Joo. Mennään syvemmälle, lähemmäksi sitä itseään. Eli mikä on ESRS? Se on nyt sitten taas tämän EFRAGin ryhmän luoma nippu raportointistandardeita. Eli juurikin nyt näillä standardeilla sitten määritellään yksityiskohtaisesti yrityksille erilaisia tapoja raportoida ympäristöön, yhteiskuntaan tai hallintoon liittyviä asioita. Ja nämä on nyt osa sitä direktiiviä, eli direktiivi velvoittaa tämmöiseen raportointiin ja taas standardit sitten ohjaa, miten se kyseinen raportti pitää laatia ja mitä tietosisältöjä siellä tulee olla. Ja ihan sama tässäkin on, että lisätään sitä vertailukelpoisuutta, johdonmukaisuutta ja tietojen laatua. Kaivoin tuota nyt sitten teille esille vähän tiedonlähteitä. Eli kannattaa laittaa nyt, ellei ole vielä käynyt tuolla EFRAGin sivuilla, www.efrag.com. Käykää siellä kurkkaamassa ja sieltä löytyy Sustainability Reporting Standardsin alta. Nyt toi kohta First Set of Drafts, eli siellä on nyt sitten näistä tulevista standardeista ensimmäiset vedokset ja niistä pääsee hyvin pitkälle kärrylle, mitä on tulossa. Siellä on nyt kaikilta näitä vastuullisuusosa-alueilta sitten alakategorioita, esimerkiksi tuossa nyt olen avannut ihan noin niin kuin esimerkin omaisesti, että miltä nämä standardit käytännössä näyttää. Nyt on kohdan pollution ja tuonut sieltä sivulta 7 sitten tuommoinen muutaman pykälän näkyville. Tein siitä vapaan käännöksen. Eli nämä on englanniksi siellä? Nämä on englanniksi, okay. Mutta kohtuu, jos nyt standardeita on lukenut, niin kohtuu sippeliä, mukavaa kapulakieltä, mukavaa lukemista. Niin mitä tässä kerrotaan tässä kohdassa pollution ja mitä täältä yrityksiltä vaaditaan? Eli on ilmoitettava hankinnan tuotantoprosessien tuottamat saasteet, jotka lähtevät sen tiloista päästöinä, tuotteina tai osana tuotteita tai palveluita. Ja yrityksen on erikseen sitten annettava erilaisia tietoja, eli raportointikausi, onko se vaikka kalenterivuosi, mitä näitä raporttitietoja dataa kerätään, mitä päästöjä on tehty tai tuotettu ilmaan, vesistöihin, onko tuotettu epäorgaanisia epäpuhtauksia, miten otsonikerroksien heikentävät aineet, onko tullut sellaisia päästöjä, ja sitten myös yrityksen tuottamat tai käyttävät mikromuovit. Ja tämä standardi myös ohjaa siihen, miten nämä annetaan, eli kerrotaan, mikä se muutos on ajan myötä, onko se muutoksen suunta positiivinen vai negatiivinen, millä mittausmenetelmillä tätä dataa on kerätty, ja sitten vielä kuvattava se prosessi, millä tätä mittausta ylläpidetään, ja millä sitä raportointia ja kirjanpitoa ylläpidetään. Eli tässä on nyt tämmöinen selkeä kohta, millä on työllistävä vaikutus. Joo, tämä vaikuttaa kyllä ihan kohtia riittää. Kyllä, ja näitä on tosiaan siellä aika paljon, mutta sitten toivon kipinä hypätään toiseen kohtaan, eli mennään sosiaalisiin vastuusiin, ja mitä siellä taas sivulla 16 sanotaan oman työvoiman raportoinnista. Täällä on taas sitten huomattavasti kevyempi ainakin meille suomalaisille, eli täällä standardi edellyttää, että yrityksen on ilmoitettava, kuuluuko sen
henkilöt sosiaaliturvan piiriin, ja sitten jos tulee tällaisia isoja elämäntilanteen muutoksia, kuten sairastuminen, työttömyys, työtapaturma, äitiysloma, eläköityminen tai muu, niin millä tavalla se sosiaaliturva kattaa sitten näistä muutoksista selviämisen? No joo, tämmöinen ei vuosittain vaihdu. Ei, ei. Ja kuten tuossa sitten 7.3. todetaan, niin korjaa alakohdassa, että jos kaikilla, jos näin on, eli siis tavallaan se maa tai yritys kattaa näihin kaikkiin sen riittävän sosiaaliturvan, niin se voidaan tässä kohtaa raportissa vaan todeta, eikä tarvita muita toimenpiteitä. Mutta jos taas sitten on sitä toimintaa, alihankintaa vaikka kolmansissa maissa, missä asiat ei ole aivan niin hyvällä tolalla kuin meillä täällä Suomessa, sitten pitää raportoida tarkemmin, että kuinka iso osuutta tämä sosiaaliturva ei koske ja millä tavalla. Mutta tässä kaksi selkeää niin kun esimerkkiä tuota standardien syövereistä, eli toinen vaatii paljon dataa, selkeitä mittausmenetelmää, ja taas toisesta me voidaan niin kun täällä Suomessa todeta, että meillä nämä asiat on kunnossa, jatkaa eteenpäin. No hyvä. Pikku välikertaus, mitä pitää tehdä. Menkää tuonne EFRACiin, tutustukaa noihin standardiluonnoksiin, miettikää joka kohtaa, mikä koskee teidän yritystä, mikä ei. Ja ne, mitkä koskee, miettikää niistä, mitä te pystytte jo raportoimaan, mitä olette ehkä jo raportoineet tavalla tai toisella. Ja mitkä on taas sitten niitä, missä on selkeitä puutteita. Tässä kohtaa, missä on puutteita, teidän pitää pystyä kehittämään teidän raportointikyvykkyyttä. Ja yksi ensimmäisiä steppejä siihen, millä sitä kehitetään, että on saatava dataa. Tässä voisin palaan tuossa myöhemmin vielä siihen aiheeseen. Voisi sanoa kaikille yrityksille, koska todennäköisesti tämä jossain vaiheessa koskee kaikkia, että tässä vaiheessa on hyvä alkaa kehittää kyvykkyyttä tuohon raportointikykyyn ja tehdä omaa datastrategiaa siltä kannalta, että nämä joskus joutuu raportoimaan. Joo, tämä ei... Hyvä aikaa reagoida vielä. Nimenomaan, tämä ei mene ihan sitten avaamista käytävällä päälle. Että siinä on vähän tuota kotileksiä, mitä pitää tehdä, että se data rupeaa sieltä toiminnasta löytymään. Kurkataan sitten pikkusen sitä dataa, mitä me on siitä täällä mietitty. Eli palataan vielä vähän näihin kolmeen eri kohtaan, ympäristövastuita, sosiaalisia ja hallintovastuita, mitä tuolla aikaisemmin jo kävin läpi. Pureudutaan pikkusen syvällisemmin sinne alle, eli mitä sieltä saattaa sitten löytyä, millaista dataa te voitte löytää. Kuljetuksien alla tietysti kuljetettuja rahtikirjoja, tonneja, käytettyjä kuljetuspalveluita, onko ne merta, lentoa, vai kumipyörää, millä tavalla kuljetatte, millä tavalla teidän toimitusketju pakkaa, teille tulevaa virtaa, teiltä lähtevää virtaa, kuinka paljon siellä käytetään muovikäärettä, pahvia, vanteita, onko kertakäyttölavoja, onko uusiolavoja, miten nuo uusiolavat kiertää, ettei niitä turhanpäiten tavallaan rikota ja hukata, sillä tavalla resursseita. Sitten totta kai mennään sinne teidän saiteille sisälle, on ne tuotantosaitteja tai logistiikkasaitteja, millaista käyttövoimaa, millaista energiakulutusta näillä teidän laitteilla ja välineillä, siirtolaitteilla, millä te sen käytätte. Työntekijöistä, sosiaalisista vastuista, ergonomiaa, viihtyvyyttä, mitä voidaan tavallaan tehdä, kuinka paljon siellä joutuu kulkeen, käveleen, nostaan, onko nostot ergonomisia, millaisella korkeudella nostetaan, kuinka paljon tulee tosiaan askeleita työvuoron aikana, kuinka paljon se työ fyysisesti kuormittaa. Nämä rupeaa vinhasti kuulostaa meidän päivätyöltä nämä asiat, ettei nämä olekaan enää niin vieraita. Joo, tämä on ihan sitä, mitä me tavallaan koitetaan auttaa. Joo. Ja autetaan meidän asiakasyrityksiä kehittää. Kun me kehitetään tehokkuutta, me myös kehitetään näitä asioita. Kyllä. Koska tehokkuus nousee nimenomaan näiden parannuksen kautta. Ja kun työntekijöiden turvallisuus kasvaa, niin tietysti sieltä silloin vähenee läheltäpitotilanteet, vähenee työtapaturmat, vähenee sairauspoissaolot, vähenee vaihtuvuus. Ja sitten vielä tuo tuoteportfolio ylipäätään, se on sitten laajempi käsite, siinä on monelta eri osa-alueelta, millaisia raaka-aineita, missä on teidän materiaalit, tuotteet, ostotuotteet tuotettu, millaisissa maissa, millaisissa ympäristöissä, millaisella työvoimalla. Raaka-aineet, mistä ne on louhittu, onko ne niin kuin, tavallaan uutta louhintaa vai onko ne nimenomaan kiertotalouden kautta uusiokäytettyjä. Kaikkia tällaisia. Siinä on kuva toimitusketjusta. Siinä keskellä on tuo reporting company, olette te. Teillä voi olla
omaa tuotantoa, teillä on logistiikkakeskuksia, teillä saattaa olla omaa kuljetuslogistiikkaa ja teillä on ainakin sitä omaa henkilöstöä. Sitten teillä on tuolla nousevalla puolella niin kuin alihankkijoita, toimittajia, on ne sitten materiaalitoimittajia, raaka-ainetoimittajia, tavarantoimittajia. Heillä on siellä tuotantoa, heidän henkilöstö, heidän varastot, logistiikkakeskukset. Sitten nimenomaan tuo kuljetusvirta tulee sieltä kumipyörällä, lentäen, rekalla maailman merillä, konttilaivoilla, millä ikinä. Ja taas sitten tuolla toimitusketjun laskevalla puolella, kun te toimitatte eteenpäin, on sitten yrityksille, yksityisille, mitä kaikkea sieltä löytyy jakeluketjun loppupäästä. Tässä on monta eri mittauspistettä, mitä toimitusketjussa on. Ja nyt kun te luette noita EFRAGin standardeita, niin käytte läpi, että mikä on suun mihinkin kohtaan teidän toimitusketjuun. Yleensä varmaan helpoin tapa on, niin kuin direktiivikin tulee vaatimaan, niin lähtee näistä ympäristövastuista ja katsoo, että ainakin se oma pää on siellä kunnossa. Eli lähtee täältä miettimään, miten me hoidetaan meillä saapuvaa liikennettä, meillä lähtevää liikennettä, kuinka vastuullista se on, kuinka paljon se tuottaa päästöjä, onko siellä parantamisen mahdollisuuksia. Ja jos on, niin niitä sitten myös pitää parantaa, että ne rupeaa näyttämään ja oikeasti olemaan parempia ne kuljetusmuodot. Miten teidän omat saitit, on ne sitten tuotantoprosessit tai logistiikka, kuluttaa eri energiamuotoja. Onko siellä vaikkapa valaistusta parantamalla tai kiinteistöä parantamalla, niin mahdollisuus vähentää näitä energiankulutusmuotoja, taas tuotantoprosessia parantamalla tai vaikka reseptiikkaa parantamalla vähentämällä tuotehävikkiä. Sitten mennään vähän syvemmälle, mitä seuraavassa vaiheessa kannattaa tehdä. Katsoa sitten teidän omia tuotteita, tuoteturvallisuutta ylipäätään, mistä se tuotteen raaka-aineet, materiaalit on tehty, onko ne niin kuin kiertotalouden kannalta, elinkaaren kannalta turvallisia ja kestäviä ratkaisuja. Millaista vaikkapa sisälogistiikassa pakkausmateriaaleja tai millaisia siellä käytetään, voiko niitä vähentää, voiko niitä enemmän uusia käyttää. Ja sitten totta kai, niin kuin tuossa aikaisemmin käytiin, toi työntekijöiden hyvinvointi tärkeänä osa-alueena. Sitten kun lähdetään laajemmalle toimitusketjuun, niin siellä rupeaa olemaan taivasrajana, mitä te löydätte sieltä teidän omasta toiminnasta tai teidän sieltä toimittajapuolelta tai sitten ihan myös tuonne loppuasiakaspuolella, vaikkapa nykymaailmantilanteessa, jos suinkaan yksilitteistä, mitä tuotteita saa viedä mihinkin. Kyllä, on erilaisia pakotteita. Kyllä. Kyllä näitä rivejä tässä rupeaa olemaan. Oh, ja tässä on vasta pieni pintaraapaisu siitä, mitä me tähän keksittiin. Sitten kun te käytte sitä raportteja, korjaa standardeita itse läpi ja mietitte omaa raportointia, niin te löydätte näitä eri osa-alueilta paljon asiaa toimitusketjun eri vaiheista. Mihin teillä on nyt jo kyvykkyyttä, mihin teillä tulee olla kyvykkyyttä ja mihin te tarvitte sitä dataa. Kyllä siinä on tavaraa. On siinä tavaraa. Ei tämä ehkä ole ihan näin synkkää, tuossa myöhemmin mennään siihen, mitä tällä voisi tehdä, mutta kyllä tämä näyttää aika täydeltä tämä ruutu. Joo, pistin ehkä ihan tarkoituksella noita orasseja tuohon vielä niin kuin pikkusen liikaa, että sitä kerättävää asiaa on ja kerättävää dataa on, mutta niin kyllä me tästä selvitään. Pieni kertaus. Vastuullisuus, mistä se ESG tuli? Ympäristövastuista, sosiaalisista vastuista ja hallintovastuista. EU-taksonomia oli nimenomaan rahoitukseen vaikuttava, ympäristötavoitteita edistävä luokitusjärjestelmä. Tällä pyrittiin siihen, että saadaan ne EU:n 6 ympäristötavoitetta niin, että se ei ole mitään viherpesua, vaan se on oikeasti rahoituksella säädellään, että mitä parempaa ja vastuullisempaa sen yrityksen tekeminen on, sitä halvemmalla sä saat rahaa sen yrityksen kehittämiseen ja myös näihin vastuullisuusinvestointeihin. EU säätelee tätä asiaa tältä raportointidirektiivillä ja siihen on sitten selkeänä työkaluna nämä standardit, joilla voi sitten vastata tähän raportointidirektiivin vaatimuksiin. Ja oikeassa alakulmassa se data, mitä tuossa jo kävin läpi. Mutta joo. Nyt Pekka antaa sitten meille vähän toivonpilkahduksia. Kyllä, toivottavasti annan. Tuossa kun kuuntelin noita asioita, mitä kertoisit, niin kaikkihan on aivan täyspäistä. Kukaan normaali ihminen ei vastusta näitä asioita. Ehkä se, missä alkaa vähän nykiä leuka, on se, että mistä noi raportoidaan. Ja tosiaan, jos kerran vuodessa täytyy ruveta jätteitä ja muita kirjaamaan, niin olisi kohtuullisen hyvä, jos ne jostakin saisi.
Ja tosiaan toinen havainto on se, että tämmöistähän Lean-varilla ja varmaan monessa muussakin yrityksessä on mietitty jo pitkään, ehkä ei tällä nimellä. Ei, tehokas tekeminen on vastuullista tekemistä. Että jos tässä yhteydessä voidaan kulutus ohittaa, koska sitä ei yksittäinen yritys tai henkilö voi muuttaa sitä kysyntää, niin silloin siihen vastataan sitten mahdollisimman tehokkaasti ja niin kuin vastuullisesti siihen tarpeeseen. Eli, ja EU sitten tahotaan regulaation kautta vaikuttaa, että mihinkä se kysyntä kohdistuu. Mutta oikeastaan yrityksen tehtävä on tehdä enemmän positiivisia juttuja ja vähemmän negatiivisia, ja sitä niin kuin summaisi. No noin, hyvin kiteellytty. No niin, mennään katsomaan. Jos toimitusketju ajattelee järjestelmien arkkitehtuurin kautta, niin siihen kuuluu taas näitä lyhenteitä. Meillä on aiheesta paljon muita webinaareja, missä käsitellään, mitä nämä järjestelmät tekee. Mutta otetaan nyt näkökulma tähän toimitusketjuun sen kautta, että miten se tähän vastuullisuuteen syöttää, mitä se tekee. Ja tosiaan ei ole mitään yksittäistä järjestelmää, työkalua tai ihme taikalaatikkoa, mikä keskeltä tuota toimitusketjua kaivasi kaikki nämä tiedot, mutta kaikki siihen jotain tuottaa, osa enemmän, osa vähemmän. Ja erilaisissa toiminnoissa sitten erilaiset yritykset, niillä ehkä painottuu tämä eri lailla. Mutta tässä on niinku esimerkki, että minkälaisia asioita voisi olla vaikka valmistavassa ja kokoonpanemassa yrityksessä. Ja niin kuin jopa sen yrityksen sisällä, puhumattakaan sitten siitä toimitusketjusta. Mutta tosiaan tuossa on aika paljon sellaista asiaa, mikä on niin kuin operatiivisen tekemisen tuotetta, eli jäte ja liikuntama, tai liike ja matkat ja siirrot, hukka ja niin kuin turha liike ja työ, mitä me on Taichi Onon 7 hukkaa perusteella. Me ollaan jahdattu niitä vuosia tolkulla. Ollaan vuosia jahdattu ja näköjään ei aivan turhaa. Ei, nyt on lähdetty tuon regulaation kautta siihen samaan. Mutta jos ajatellaan, että toimitusketju sisältää toimittajia, sopimusvalmistajia, alihankkijoita, valmistavaa osaa ja jakelua, niin tämä ei ole mitenkään irrallinen asia, tämä vastuullisuus tästä koko ketjusta, eli jostakin, jos puhutaan tehokkuudesta, niin olisi hyvä olla läpinäkyvyys, oikea tieto oikeaan aikaan, eli käytännössä niin kuin tiedolla johtamista. Ja tämä vastuullisuus on niin kuin tiedolla johtamista. Piti tuossa aikaisemmin jo kysyä, että jotta tämä ei jää ehkä laatujärjestelmäksi, ja se tehdään, koska semmoinen pitää tehdä, ja sitten se unohdetaan, niin tähän pitäisi olla elävä systeemi ja tällä pitäisi tehdä jotain asioita, mitkä vaikuttaa positiivisesti tähän raportointiin. Se rupeaa kummasti kuulostamaan tiedolla johtamisesta. Joo, mä voisin sillä vanhalla laatuihmisellä todeta, että on nähnyt niin kuin aikaisemmassa duunissa ja nykytyössä paljon yrityksiä, joille valitettavasti vaikkapa 9-tonninen standardi on vaan lappu seinällä, joka maksaa tietyn määrän vuodessa, mutta se ei käytännössä vaikuta yhtään mihinkään. Sitten on nähnyt niitä yrityksiä, joilla se on johtamisjärjestelmä ja kehittämispohja, jolla sitten koko yrityksen toimintaa ja toimitusketjua kehitetään. Ja tässä on ihan sama homma. Joo. Älkää tehkö näistä standardeita seinille, vaan niin kehittäkää näitä. Työkalu. Johtamisen työkalu. Eli jos ajatellaan, että joku yritys, tai itse asiassa melkein kaikki yritykset näkee sen vaivan, että kaivaa nämä tiedot jostain, laittaa nämä paperille tai Exceliin tai ihan mihin tahansa pistääkään, niin olisi jossain määrin omituista, jos sitä ei käyttäisi hyödykseen ja rupeaisi parantamaan sitä tekemistä, koska tämä on kilpailutekijä. Joo, juuri näin. Ja se voi olla jopa niin kuin kriittinen tekijä, eli kohta ei saa myydä mitään, jos ei näitä asioita ole kunnossa. Mutta okei, palataan, että miten me voidaan auttaa, miten operatiiviset järjestelmät voi auttaa, niin tässä ketjussa on erilaisia toimintoja, erilaisia järjestelmiä, mitkä luo rekisteriä, mitä tapahtui, kuka teki, milloin teki, tehdään asioita oikein, parannetaan tyytyväisyyttä niin kuin läpinäkyvyyden ja selkeyden kautta. Operatiiviset järjestelmät tuottaa analytiikkaa, raportointia, minkä yksi osa on tämä vastuullisuus, eli se ei sinällään ole irrallinen asia. Toki se on huomattavasti laajempi kuin toimitusketjun
tiedolla johtaminen, koska siinä on asiakkaita ja raaka-aineasioita, mutta se on osa joukko, tämä itse valmistus sit. No sit, niin kun se auttaa tavallaan myös, tai ei tavallaan, vaan käytännössäkin auttaa päivittäisjohtamista ja sitä niin kun oman toiminnan kehitystä. Eli tai missään tapauksessa on pelkästään kuultaja-asia, vaan ihan positiivinen homma. No jos sitten miettii, että miten tämä liittyy tiedolla johtamiseen, niin tiedolla johtaminen liittyy strategisiin tavoitteisiin. Ja jos strateginen tavoite on vastuullisuus valmistuksessa, mikä hyvinkin on strateginen tavoite, niin silloin pitäisi miettiä, no EU-regulaatio auttaa siinä, että nämä metriikat ja KPI tulee vähän niin kuin annettuna osin, mutta se liittyy myös niin kuin yrityksen muihin strategisiin tavoitteisiin. Ja olisi erittäin hyvä yritykselle, jos sen strategiset tavoitteet linkittyisi operatiiviseen tekemiseen metriikan kautta. Mutta palataan siihen, mitä tuossa aikaisemmin sanoin, eli jostain pitää saada sitä dataa. No operatiiviset järjestelmät on erinomaisen hyviä siinä, että kaikesta jää leima, tekijästä jää leima, pakkauksesta jää leima, eli periaatteessa saadaan kulutettua yksikköä kohti olevat raaka-aineet ja niiden pakkausmateriaalit, sitä kautta päästäisiin kiinni kun eri tuotteiden pakkausjäte. Hiilijälkeen esimerkiksi viranomaistahoista saadaan kuljetusten hiilijalanjälkiä, mutta yhtä kaikki niin yrityksellä pitäisi olla datanhallintastrategia, jolloin dataa systemaattisesti kerätään, mihin tuossa viittasinkin aikaisemmin. Katsotaan, mitä löytyy nyt, mitä pitäisi löytyä, missä meillä on reikiä, mitkä on pakollisia asioita, ja sitten lähtee miettimään sitä kokonaisuutta. Ne ehkä olisi turmiollista tässä yhteydessä se, että tämä olisi täysin irrallinen juttu. Jos katsoo sen kuvan, missä sulla on ne kaikki kerättävät asiat, niin joku joutuu sitten kerran vuodessa hakkaan käsin Exceleihin tai muihin. Joo, miettiin, että hei, montako me tehtiin viime vuonna, ja paikohan niissä mahtoi olla pakkausjätettä, ja mistäs me löydetään vaikkapa jätefirman laskut tai jotain tämmöisiä kauheja työtä. Ihan valtava. Eli niin kuin, nämä kannattaisi tehdä vähän niin kuin etukynteen ja niin paljon automaattisesti kuin mahdollista. Hyvä. No oikeastaan analytiikka tuo eväitä siihen, että voi lähteä jotain kehittämään. Eli ymmärretään kehityssuuntia, trendejä, mahdollisia puutteita, muutoksia tekemisessä. Ja siitä tulee uudistumista ja systemaattista parantamista, mikä palaa sitten tähän kehityksen sykliin. Tämä ei ole itse asiassa sen kummallisempaa kuin mikä niin kuin normaali yritys toimisi, jos se toimisi. Eli se kehittää tekemistä sen perusteella, että se ymmärtää, mitä tapahtuu. Mutta nykyaikana työkalut on huomattavasti parempia. PI-analytiikkaa, operatiivisia järjestelmiä on kohtuullisen helposti yritysten saatavilla. No otetaan muutama esimerkki, ei mennä näitä läpi. Meillä tosiaan, niin kuin mainittu, on näitä webinaareja tehty tästä tehostamisvaikutuksesta ja näistä hyvistä puolista erikseen, mutta otetaan muutamia esimerkkejä. Eli hankinnan puolella pystytään vaikuttamaan kiertoon, tyytyväisyyteen, toimitusketjun kehitykseen ja niin kuin saatavuuteen. Sitten jos mennään niin kuin logistiikan puolelle, niin siellä on parantunutta laatua, työtyytyväisyyttä, vastuullisuutta sitä kautta, ja valmistuksesta tulee osa-alueita. No tästä huomaa, että nämä on samoja asioita ja eri tuotteet tai eri funktiot yrityksessä syöttää siihen samaan asiaan. Hän linkittyy toinen toisiinsa. Kaikki liittyy toinen toisiinsa. Eli niin kuin semmoisen silver bullet-työkalun hankkiminen ei ehkä ratkaise tätä asiaa, mutta kaikki nämä yhdessä mahdollistaa tiedolla johtamisen, mikä tarkoittaa sitä, että pystyy kehittämään sitä tekemistä vastuullisempaan suuntaan. Näistä kaikista meillä on asiakaskeisejä, missä on tapahtunut jo jonkinlaista kehitystä näillä alueilla. Näitä ei ole aivankaan ihan tuosta vedetty. Joo, ei todellakaan. No, osa asioista niin kun tuottaa positiivisia vaikutuksia ja osa vähentää
asioita. Eli niin kuin hankinnan puolella niin kuin voidaan optimoida saapumisia, kuljetuksia, jälkitoimituksia, kaikkea, mikä tuottaa päästöjä ja ylimääräisiä pakkauksia, ylimääräisiä siirtoja, vähentää hävikkiä, romutuksia, virheitä. No virheet itse asiassa ne on aikamoisia niin kuin tehokkuus- ja niin kuin vastuullisuussyöppöjä, jälkitoimituksia, palautuksia, kaiken näköistä semmoista, mikä ei alun perin eikä myöhemminkään paranna sitä tuotetta. No sitten jos mennään varastoon, niin ihan samoihin asioihin periaatteessa pienellä painotuserolla, niin kunnollinen logistiikka vähentää jälkitoimituksia, päästöjä, ylivarastoja. Eli läpinäkyvyys toimintaan auttaa ohjaa niitä oikeisiin tasoihin. Siellä oli niitä semmoisia, en nyt sanoisi aivan pehmeitä arvoja, mutta siellä oli niitä HR-juttuja, käveltyjä matkoja, työtyytyväisyyttä, niin meillä oli se asiakaskeissi, missä sairauspoissaolot oli tippunut rajusti järjestelmän käyttöönoton jälkeen. Eli tämä ei ole aivan haihattelua siinä mielessä, että selkeä tekeminen, jonotettu tekeminen auttaa näihin asioihin. Nimenomaan se, kun se sähläys loppuu ja hommat on hyvin selkeitä, niin jää paljon enemmän aikaa havainnoida. Joo. Ja kun on aikaa enemmän havainnoida, on aikaa enemmän kehittää. Sitä kautta nämä sosiaaliset hyödyt kasvaa väistämättä. Kyllä. No messissä on omanlaisia. Siellä on itse asiassa kaiken näköinen turha kävely ja ajelu ja kulutettu energiaa niin kuin romutettavan valmistuksen kautta, niin mahdollista saada rajattua. Kaiken näköisiä asioita, mitkä summana tai yksittäin voi vaikuttaa aika turhalta, mutta mietitään tätä kokonaisuutta, niin tonneja, jos tulostetaan paperia, niin se ei millään lailla tätä edistä tätä asiaa, koska asiat voi tehdä nykypäivänä toisinkin. Hävikki, romutettava, obsoliittimateriaali, kaikki nämä on pieniä puroja. Ja kaikki nämä asiat itse asiassa pitää raportoida siinä. Eli nämä tukee toisiaan. Sillä tiedolla voi kehittää omaa tekemistään ja sen kehitetyn sivutuotteena tulee se pakollinen regulaation vaatima raportointi. Ja kaikki omat yritykset hyödyt, mitä vastuullisuuden parantaminen kehittää. Kyllä. Ja kaikki firmat, tai ei kaikki, mutta firmat tuottaa tänä päivänä voittoa, vaikka ei enää laske kannata jätteitä tänne maastoon. On kouluaikana tuossa läheisen järven rannassa oli 10 senttiä vaahtoa. Niin en usko, että edes yrityksen johto on kaivannut sitä vaahtolauttaa tuossa alarannassa. Eli positiivisia asioita näistä tulee. Kyllä. Otetaan vähän yhteenvetoa, eli miksi digitalisoida toimitusketjua? Saadaan enemmän positiivisia asioita, eli vaikutetaan juuri näihin asioihin, mitä tämä regulaatio itse asiassa vaatii edistämään. Ja sitten tehokkuuden ja kannattavuuden kautta mahdollistaa, että valmistus pysyy ehkä korkeamman palkkatason maissa, koska se ei millään lailla edistä vastuullisuutta, että niitä tuossakin maapohjahallissa Kiinassa tehdään. Ja nimenomaan täällä on, niin kun sinne kävin sen yhden pykälän läpi, niin myös sosiaalinen puoli jo automaattisesti paremmalla tolalla. Eli kun toimitusketju on pikkusen täältä katsoen lyhyempi. Joo, niitä on selkeästi helpompi käydä arvioimassa, että mitä siellä tehdään. Ja ei käy sitä ilmiöä, mitä omalla työuralla on joskus nähty, että tehdas on kaukoidessa siivottu silloin, kun sinne mennään. Ja 2 viikkoa myöhemmin sieltä alkaa tulla jotain ihan eri tavaraa, jos tulee ylipäätään samasta tehtävästä. Niin. Mutta okei, saadaan positiivisia asioita ja tehdään vähemmän haitallisia asioita. Ja tämä vähemmän osa, niin nämä on lähes kaikki suoraan yrityksen viivan alla. Eli kenenkään etu ei ole tehdä jälkitoimituksia, tulosteita, päästöjä, ylivarastoja, hävikkiä. Kaikki nämä heikentää tulosta. Eli siinä mielessä tämä ei kilpaile niin kuin voittojen kanssa yhtään. En ainakaan minä usko. Joo. Hyvä. Näytetään vielä toi kalvo. Ei mennä näihin yksittäisiin asioihin, mutta tämä näytti jossain määrin synkältä. Näytit tätä. Tässä on aika paljon kerrottavaa. On. Mutta sitten jos ajatellaan, että siihen operatiiviseen tekemiseen hankittaisiin hyviä järjestelmiä,
mitkä auttaisi ja tukisi sitä tekemistä, niin voitaisiin epäillä, että näihin vihreisiin alueihin järjestelmät tuottaisi itsessään tietoa ja toimiva analytiikka ja hyvä datastrategia tukisi sitä, että nämä muut alueet saataisiin mahdollisimman kevyellä työllä. Ja jonain päivänä voitaisiin olla siinä tilanteessa, että yrityksellä olisi vähintäänkin puoliautomaattinen raportti vuoden päätteessä tai tilikauden päätteessä, että minkälaisia asioita regulaatio vaatisi sillä raportoinnin. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, että jos nämä asiat on kunnossa, niin silloin siellä tiedolla voi tehdä jotain positiivisia asioita yrityksen ja niin kuin tämän vastuullisuuden kannalta. Eli tätä ei kannata tehdä sen regulaation raportin takia, vaan sen takia, että oma yritys toimisi tehokkaammin. Mutta oikeastaan tässä oli itse asiassa aika paljon asiaa. Joo. Ja tosiaan sen vielä tähän sanon tavalla, että kun Pekka sanoi, että nimenomaan kun nämä pohja-asiat on kunnossa, niin silloin kun te teette myös sen tilikauden ja vuoden aikana muutoksia, niin silloinhan se rupeaa näkyy täällä mittarissa heti. Joo. Et jos te teette sen vasta niin, että vuoden vaihteessa joku rupeaa istuu kuukauden Excelitten kanssa, niin te näette vain kerran vuodessa, mitä on tapahtunut. Joo, ja tästä on aikaisemmin puhunut tiedolla johtamisen yhteydessä, että jos ajaa peruutuspeilistä, niin se on aika vaikeaa, että olisi mukavampi nähdä. Meillä on kysymys chatissa. Katsotaanpa se. Siellä on kysymys Jannelta. Nykytila-arviointia. Potentiaalien hyötyjen tunnistaminen laskentaan liittyvään analyysiä. Kyllä. Tämä on liikkeessä ja työn alla, mutta tätähän me on tehty vuosia. Se, että meidän täytyy tehdä vähän omassa päässä työtä, että me saadaan sitä paremmin istuun tähän itse raportointiasiaan. Joo, maailma ei ole vielä valmis, mutta kuten todettu, niin se ensimmäinen edellis on 25, ja nyt on tärkeää ymmärtää se, että siihen tarvitaan dataa monelta eri osa-alueelta ja tutustua noihin standardin vaatimuksiin ja standardin ohjeistukseen. Hyvä. Onko siellä muita? Ei ole muita kysymyksiä. Kysymyksiä voi esittää myöhemmin ja laitetaan tuo seuraava kalvo, eli aletaan päättelemään esitystä. Ymmärretään, että tehtiin aikamoista tykitystä termiä ja lyhenteiden kanssa. Kattokaa materiaalia tarkemmin ja palatkaa siihen. Kysykää meiltä. Siinä on linkki. Meiltä ollaan enemmän kuin kiinnostuneita edistämään tehokkuutta ja vastuullisuutta ja ylipäätään prosesseja. Ja halutaan nimenomaan tehdä sitä teidän kanssa yhteistyössä. Opitaan tässä toinen toisiltamme. Joo. Meillä tulee lisää webinaareja. Meillä on, ei ole vielä ajastettu kalenteriin, mutta lähiaikoina tiedolla johtamisesta, mikä on ylipäätään analytiikan ja datan avulla johdettua liiketoimintaa. Tämä on osa sitä, en näe millään ole erillisenä osana. Ja tosiaan, niin kuin tuossa alussa mainittiin, webinaarimateriaali tulee postilla tai täältä Demiosta, ja ymmärtääkseni tästä alustasta myös näkee tämän nauhoitteen. Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja kiitoksia palautteesta kaikille, jotka sitä antoja. Joo. Ja antakaa myös linkistä palautetta lisää. Me pidetään mielellään näitä webinaareja. Siellä voi antaa myös ehdotuksia, mistä aiheesta haluatte kuulla. Ja omalta puolelta aika positiivisen asian tiimoilla tässä touhutaan, eli insinöörikin saattaa olla oikealla asialla. Insinöörikin voi innostua. Kyllä. Ja mä oon niitä ihmisiä, mitkä miettii, että teknologia ja kehityksen kautta asiat paranee, ei kieltämättä. Joo, juuri näin. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.